Seuriksen alakerta on ollut pitkään suljettuna. Meille ei ole kerrottu, mitä täällä tapahtuu. Nyt on aika ottaa siitä selvää. Ei ole ketään täällä. Hiukan ummehtunut haju, mutta ei mitään muuta tavallisuudesta poikkeavaa. Tuo on joku tappi. Mikä ihme? Älä nyt koske siihen ainakaan. No ei toi mitään pahaa tarkoittaa. Se on tosta lattiasta vaan. No niin, nyt jätkä kuitenkin saa jonkun kuumeen. Peukalo on kummallinen. No. Pitäisikö me etsiä ne biljardikepit muuten samalla kun täällä ollaan? Tää on joku ehtinyt vanha vielä. No. Mitähän toi tarkoittaa? Se on joku vanha varmaan. Musta käsi kaivaa. Näkee. Se on joskus keväällä. Nyt täällä on saanut olla, niin silloin on vielä. Se on ihan niinku, näyttäis olevan jees. Oho. Mikähän se tarkoittaa? Tää on porkkitainen auto. Mitä varten? Vai jotain oltu tutkia jotain. Kyllä kai tää teippi pitää. Kai se. Täällä on muuten toi pingisuone vielä. Täällä on lisää niitä juttuja. Täällä on enemmän. Mikä näköinen nyt tässä puolella? Tällainen puoliympyrä Ei mitä, tappeja se ei. mitähän tää nyt tarkoittaa oikein? Ihan täällä on jotain Se oli toi ovi. Täällä on muuten lisää niitä. Meni toi lista. Se on vasta liimaa, ei se mitään kasvustoa. Oh. Tuossa on kyllä jotain punasta. Se on sitä liimaa vaan, uskoppas. Täällä ei ole ollenkaan teikkejä enää. Hei. Nyt. Siellä oli vaan eristeitä, ei mitään sen kummempaa. Hyvä meni nenä. Tikakki näyttäisi olevan ihan paikallaan. Että... Joo. Joku olisi syönyt tota. Pitäisiköhän se vaihtaa? Sä varmaan pärjäät tästä eteenpäin, jos Kai me tuo perällä käydään. käydäänkö me... No, mennään. Mä ajattelin vaan, että jos mä olisin käynyt... Kyllä sä nyt biljardikepit varmaan itsekin. No kyllä, mä en löydä sen. Kyllä, täällä on taas. Tossa. Joo. Ei tää kyllä kaikki ihan tervettä täällä. No. Ei vielä ketään. Ketään täällä. Ovi menee kiinni. No. Ollaan takkahuoneessa. Lähestytään meidän varastoja. Oikea avainkuvi löytyy.
Taas lisää tappeja ja irrotettuja laattoja. Mitähän täältä on haluttu etsiä? Mitähän tänne on piilotettu? Saunaosaston ovi on auki. Toisella puolella on valo. Varastokoppeja. Ihan tavallista. No. Varasto 4. Täälläkään ei oo mitään. Oho. Tää on joku. Onkohan tää ollut täällä ennen? No. Ei kai tää vaarallista voi olla. No piratikepit pitäisi olla täällä. Noniin, täällähän ne kaikki on. Saako toi? Siinä on vielä pääkin tallella. Sitä sattuu. Oho. Tota ovea mä en aikaisemmin huomannutkaan. Miksiköhän se on auki? Mitä täällä on? Mikä paikka tää on?